Siellä näkyy kohta kankaat. Et sä voi vastavaloon kuvata.
Mistä? Eli katsot kohta autoa. Aivan varma. Ja Retsi AV. Oi vittu! Ei saatana! Ei! En mä voi polttaa kumia, kun se maksaa niin paljon. Vittu! Rengassakoilla. Rengas on sakoilla. Hei, sit kun tilaat uuden, niin tilaa saman tien 3. Vittu kun... Nyt seuraat jätkin näiden sivuilta. Jos tuntuu yhtään paremmat, niin saatiin ainakin hyvää kuvaa. Eikö sä saanut paremmin? Ei, mä otin paremman videon. MP tästä. On. Se on ihan vitusti kulutuspinta kyllä tuli. Se oli vittu uusi takaisin. Se oli melkein niin takaisin. Oikeesti? Ei oo enää. Oli se siinä, kun mä ostin sen oven kautta. En mä kyllä polta yhtään enää sitä. Ei mut tulee kisaa kumi, kato silleen semmonen. Onneksi on sentään teräs. Otat samasta kuin känkänä ihan tasaiseksi tästä näin. Känkärä oli polttanut tälleen, niin vittu se on ihan tasainen tossa. Tankottamaahan on niin hyvä polttaa. Raapudandu? On entisomistajan puolesta. Mä menin. Jääskeläinen entisen omistajan puolesta tietenkin. Ei oo ollut entisiä. Joo, jee, kumi palaa. Nakki on. Tuleeko savu siitä? Mä muistan äsken, sä selitit hetki sitten, että yksi kohta kun ihan silleen. Nyt on toinenkin kohta. Mä sanoin, että tässä on nyt aika monta kohtaa, joka on silleen. Ai vittu. Tuntuuko pahalta? Tuntuu niin saatanan pahalle. Ehkä lompakos varsinkin. No, kai sä katsot sitä pilveä, minkä sä nyt taaksut. Ei se tuntuu En mä tiedä, mut rivitalojen päällä oli aika komia pilvi. Se tuntuu vaan hyvältä se pilvi. Katso tota niin tuntuu silleen Katos näitä kahta mun puolia ja sit kato sua. Kyllä se ihan hienot näytti, mut niinku... Ei näytä enää. Mut se näytti tuolla hienolta. Missä äskeläinen tonne? Oliks tää se kaikki savu putkesta? Tää on kaikki Vittu kun savuputki. tulee savua noin paljon. Tuleeko se enemmän savua kuin Aksulla? Ei, Aksu ei polttanut. Se ei oo ikinä polttanut. Kato, miten niin kumi lentäni jonnekin? Iske kaikki. Ai saatana muuta. Kato tätä kilpeä, kato sitä kilpeä. Odota. Underi ihan Odota. täynnä. Ei. Paavista sun katso toi kilpeä. Vähän on kumi. Underi ihan täynnä, kova underi. Underi vähän täynnä. Mitäs Miten? En mä viitti kuvaa, kato kun kumi maksaa. Niin koska sä tilaat uuden? Entä kun saatan GoPro pois päältä? Onko se ollut päällä? On. Kuvaisiko se sun kuminpolton? Joo. No Se siinä pois tapauksessa- päältä. Eikö hyvä? Päältä vähän se kuva.